Moro moro. Nyt ei mene tukkasilmille kovemmassakaan lumimyrskyssä. Pahamaineinen liikkeelle lähtö ja lähetään saman tien asiaan. Normaalistihan mä tässä höpöttelen kaikenlaista, mutta nyt mennään. Tähän on rakennettu työasema. Siinä on pallonpaikkakeppi ja sitten varpaiden linjalle keppi. Ja tää varpaiden linjalle keppi, niin tää on nyt apuna tässä suunnanvaihdossa. Käydään läpi eka tää, että miten tää mun mielestä kannattaa tehdä tai miten mä tän teen ja miten ne tiedemiehetkin on sitä mieltä, että tässähän se on se moderni tapa sitten. Alkuasetukset kuntoon. Sen oman lyönnin mukaan, miten kukanenkin ottaa. Sitten tässä taustalla, niin tässähän voisi olla peili tai sitten valmentaja katsomassa, miten tämä homma etenee. Ja tässä on tämä keppi, se on tuossa varpaiden linjassa ja tässä liikkeelle lähdössä, niin tämä ajatus on se, että lähdetään liikkeelle, kädet pysyy tuon kepin sisälinjalla ja lapa siellä ulkopuolella. Tuosta lähtee. Ja noin. Nyt on suurin piirtein 90 astetta. Ja nyt tehdään lapa ja kädet on samassa linjassa. Lapa näyttää siltä tänne silmiin, että se olisi vähän kiinni. Se onkin ton selkärangan suuntainen. Ja tästähän se matka sitten jatkuu. Tonne. Noin. Kello on 6.30. Ai 7.30. Pikkasen on jäykkänä. Ja siitä sitten lähtee. Tää keppi on hyvä apu tässä. Tässä näkee, että ne kädet pysyy sisällä lapaulkon. Se näyttää tästä vähän rajulta sitten käytännön toiminnassa, niin se ei ole niin raju, että se näyttää, että se on näin paljon täällä. Mutta tässä se on hyvä apu ja tähtäys. Ja nyt sitten käydään, että miten tämä pystyy mukavasti harjoittelemaan. Alkuasetukset kuntoon. Kädet sisällä. Lapa ulkona. Tämän kepin ulkopuolella siis, tämän sultakepi. Ja ihan hissun kissun lähdetään siitä liikkeelle. Ja pelkkä liikkeelle lähtö ja sit siitä veto perä. Tosta lähtee. Ja sitten vetästää. Noin. Kertavedolla onnistu, hei, ihan hyvä. Sitten kun siellä on valmentaja tossa, niin sit se sanoo, että no hyvin lähti linjaan tai lähti liikaa sisään tai ulos tai mitä vaan. Tai sit videokameraa voi siitä katsoa. Sitten kun se asia etenee, tää on sit jauhannut, sit sitä voi koittaa koko matka kanssa. Otetaan alkuasetukset ja ainoa ajatus, että hyvä liikkeelle lähtee. Kädet sisällä, lapa ulkona, sit lähtee. Hissun kissun lähtee, takaa kiristää. Pikkusen vasuri, mutta se ei mene drone-miehiä haittaa. Sitten niitä virheitä ja ensimmäinenhän nyt on se, että kyllä mä varmaan 5 vuotta olin ehtinyt pelaamaan ennen kuin mä olin edes kuullut koko liikkeelle lähdön tai ajatellut, että siitä olisi mitään hyötyä. Ja nythän mun ajatukset tästä golfswingistä on se, että alkuasento, liikkeelle lähtö, suunnanvaihto, siinä on 3 yksinkertaista asiaa, jotka on kaikista tärkeimpiä. Ja siihen tää koko mun homma perustuu. Nyt mulla on melkein niin, että kun tuntuu, että nyt lähtee hyvin liikkeelle, niin mä tiedän, että nyt sieltä tulee nyt ainakin sitä parempaa keskisarjaa, tai ainakin vähän niin kuin kohtuullinen lyönti. Et sit jos se tökkii tai jotain, niin sit joutuu aina vähän pikkusen säätää, että tää liikkeelle lähtö. Mä muistan, mä rupesin sitä harjoittelemaan, mä luin jonkun golf-artikkeli, että liikkeelle lähtöä. Mun ajatushan oli se, että mun liikkeelle lähtö on kuin Tiger Woodsilla. Ja sitten kuvasin sen videolle ja totesin, että
että mieli, kuva ja tekeminen ei aivan vastaa toisiaan. Voidaan nyt tästä käydä vähän läpi, että mitä siinä oli. Niin... Ja isoin virhe oli se, että se alkuasentohan oli ihan miten sattuu, niin sit, kun alkuasento miten sattuu, niin siitä on aika vaikea saada hyvää liikkeelle lähtöä. Ja sittenhän se luontainen liike mulla tähän liikkeelle lähtöön oli näin päin. Tänne näin. Lapa sisään ja auki ja tänne selän taakse. Ja sitten täältä tänne. Ja sitten. Toki maailman huipulla on pelattu, on voitettu majoreit niin, että liikkeelle lähtö on täällä. Ja on paljon ammattimiehiä, jotka on sitä mieltä, että sillä ei ole mitään merkitystä, että missä se on. Ja enkä mä kiistä. Kyllä liikkeelle lähdön harjoittelu on tosi tärkeetä. Ja se, että se sopii siihen omaan vetoon, se, että liikkuuko se just niin, että kädet sisään, lapa ulkona 90 astetta muuta. Jos se liikkeelle lähtö on jotain muuta, se on tuolla tai täällä, kunhan se sopii siihen lyöntiin ja siihen loppuajatukseen ja niihin alkuasetuksiin, niin sitä voi vetää mistä vaan. Tää oli valtava työmaa opetella, että se on yksinkertainen liike ja jos mä nyt 2008, ei niin aikaisin. 5 vuotta, jos olin pelannut, 2011 rupesin sitä hommaa miettimään, niin jos tuossa niinku 2020 rupesi olemaan silleen, että okei, no nyt on niinku kädet sisään, lapa ulkona, tuosta noin yhden selkärangan suuntainen lapa ja sitten lähtee, niin kyllä siinä on pitkään sitä hinkattu tietenkin valtavasti virheitä, jos alkuasento on täällä näin, niin ei täältä ei kauhean hyvää liikkeelle lähtöä tehdä. Ja sitten, että yritti aina, kun sitä liikkeelle lähtöä harjoitteli, niin aina yritti lyödä niin kovaa kuin ikinä pystyi, aina ne normaalit mitat. Ja sitten tässä vuosia aikana niin ymmärsin, että jos sen mä aion sen opetella, niin mun täytyy tehdä sitä hidastetusti ja käyttää apuna jonkinnäköisiä tällaisia keppejä. Niin täältä se sitten rupesi ratkeamaan. Kyllä siinä kesti. Koitetaan täältä tämmöstä vanhan koulun taas tänne vähän tänne kauemmas ja sitten täältä, että minkälainen se liikkeelle lähtö sitten oli, niin tästä näin ja tonne noin. Vähän vinoahan se lähtee, mutta ei se huonolta tunnu. Et jos ihan sillä lailla, niinku, että mikä se olisi niinku oikein luontainen mulle, että varsinkin jos on vähän tiukempi paikka, niin nyt kun näitä vetoja on niin paljon videolle kuvannut, kun tehnyt näitä showta, niin näkee, että on vähänkin tiukempi paikka, niin kyllä mulla ainakin niin vieläkin se liikkeelle lähtö. Niin se on vähän täältä näin, ei nyt ehkä ihan näin paljon, kuitenkin lähtee vähän sisään ja vähän lapa auki, niin sieltä on sitten pikkasen kiva pyöritellä sitä kiinni, että tässähän tämä ajatus tässä, että tämä on näin ja kädet sisään, lapa ulkona 90 astetta, näin. Tässä on ajatus se, että tässä ei tarvitse pyöritellä tätä lapaa koko matkan aikana. Se on tässä, se on siinä oikeassa asennossa, tulee täältä, sitä ei tarvitse pyörittää, suunnanvaihto. Ei tarvitse lapaa pyörittää, vaan pyöritäänkin pelkkää kroppaa. Mutta jos se liikkeelle lähdössä, niin se lapa on täällä auki. Sitten se on täällä auki. Se on täällä auki. Niin se on pakko käsillä sulkea osumaan, jotta se pallo ei ole tuolla Pirkkalan sivalla. Mutta nämä on näitä ja golftekniikka-asioista, niin näitähän on valtavan paljon ja mielipiteitä ja tiedemiehiä ja tutkimuksia. Ja ne pitää olla sen oman vedon mukaan ja sen oman coachin kanssa katsoa, että näin. Ja
näin. Ja mä oon todennut, että mulle tää on tästä paras, mutta luonnollinen liike, että jos mä nyt vaan ihan tästä näin niin kuin luontevasti lähtisin, niin että mä yhtään tietoisesti sitä ajattele. Kokeillaan. Kattokaa nyt hei. Kattokaa sitä kaunista pallon lentoa. Siinä oli sähköisku saan. Laitetaan tosta. Vasemmalla on jo paljon. No näillä eväillä sitten tähän lumiseen päivään. Että olisi ollut kiva vaikka käydä ulkona tää tekee, mutta siellä on 25 senttiä lunta. Morjesta, morjesta. Otetaan tähän nopea jälkilähetys vielä, niin tässä liikkeelle lähdössä, niin kun kaikki on kunnossa, niin se ei ole ainoastaan käsien liike, mikä sitä liikuttaa, vaan se on koko kropan liike. Ja tässä liikkeelle lähdössä, niin nämä alkuasennon kulmat, jotka tänne lantioon ja kroppaan otettu, niin ne säilyy, ne ei muutu. Eli tästä kun lähtee, niin koko kroppa liikkuu täällä, niin takaperse on ylempänä kuin etuperse. Selkärangan kulma on sama. Se vähän ehkä jopa tuntuu siltä, että sinne tulisi vähän lisää, vaikkei oikeasti sitten tuukka. Ja sitten, että se on täällä ylhäällä kanssa se asento niin päin. Ja se on koko kropan liike. Jos aikoo lyödä feidiin, niin sittenhän se lantio kääntyy tästä lähdöistä heti jo vähän vähemmän. Ja sitten jos on droomies, niin sitten se voi kääntyä vähän jo reilummin. Se on koko paketti liikkuu. Kädet ei lähde minnekään hörhöilemään minnekään Pirkkalan sivalle, vaan ne pysyy tässä yhteydessä. Silloin kun ne kropan kulmat ja se paketti liikkuu yhtenä, niin siitä liikkeelle lähdöstä tulee kyllä laaja, vaikkei niitä käsiä työntäisikään mihinkään, vaan ne pysyy tuossa yhteydessä. Tätä voi laittaa vaikka eteiseen, laittaa työaseman pystyyn ja tosta ja peili taakse. On yksinkertainen asia, mutta vaatii valtavan paljon työtä. Joillakin menee tunti, joillakin menee vuosi. Mulla meni 10 vuotta. Ja tuntuu, että ei ole vieläkään ihan valmis. Ja eikä se tietenkään valmiiksi tule, että nämä on ihan tällaisia perusasioita, joita joka reenissä sitten hierotaan ja viritellään, vaikuttaa niin paljon tuohon lyöntiin. Et minuutissa, kun katsoo opetusvideo, että menkääs tonne ja rangelle koittamaan, niin se ei välttämättä niin se mielikuva ja tekeminen vielä ihan kohtaa. Mutta kun sitä jaksaa kärsivällisesti harjoitella, niin kyllä se sieltä löytyy ja jollain aikataulullahan näkyy myös niiden lyöntien laatuna. Mutta ei kaikilla. Näin se on golfi jännää, että jotkut jutut toimii ja vaikka sä kuin paljon sitä harjoittaisit, niin missään ei näy. Edelleen pallo on klubitalon katolla. Hyvä. Morjesta. Vielä tuli yksi juttu mieleen, kun mä huojuin ja hötkyilin tässä, niin sellainen, mikä näissä tekniikkajutuissa, minkä virheen mä tein silloin, että mä tein kaikkea, kun mä löin, niin mä löin ihan liian lujaa. Mä yritin aina, vaikka mä harjoittelin tämän tekniikkajuttuja, niin mä aina yritin lyödä kuitenkin ne mitat, mitä mä löin kentälläkin. Että se oli pakko mennä pitsillä siihen peuramaan rangen punaiselle lipulle, vaikka oikeestihan näissä tekniikkaharjoitteluissa, niin jos se nyt lentää 50 metriä ilmassa pitsillä täyden swingin, niin
siinä on niinku riittävä hitaasti. Sä täydellä vauhdilla yrität harjoitella yhtään mitään, niin aika kauan saa hakkaa, että menee perille. Joillakin tietenkin menee perille. Kun ottaa vauhtia pois, niin sitten, jos on tarkoitus harjoitella vaan liikkeelle lähtee, ja sitten, että pallo lähtee suoraan ja linjoihin, niin ei sitä tarvitse niin kauhean kovaa liikuttaa. Kyllä se sitten rupeaa se mailla liikkumaan sitä rataa, kun haluaa, kun on sen aika. Näissä harjoitteissa, niin aina kun tekee tekniikkaharjoitteita, tekee alkuun niin riittävän hitaita liikkeitä, että miettii, että puolet pois siitä normaalista kärrimitasta, niin siinä on aika hyvä. Sellainen tuli tähän mieleen. No voi, mä nyt sinne yhden vielä vetäisin. Tällaista täällä lauantai aamun viettoa. Katto. Se oli upea. Pikku feidi siihen normaaleilla ohjeilla. Tässä olikin hyvä juttu tää feidi juttu, mikä tuli tossa lennosta mieleen. Jos ei tässä liikkeelle lähdössä niin aktiivisesti persettä kääntelekään, niin lähtee vähän helpommin feidi tämmösen roukollakin. No nyt se ei tietenkään lähtenyt. Alettiin tässä höpöttelemään. Tosta koitetaan vielä. Pistetään vähän noin asetukset vähän tonne ja sitten vähän tiukempi toi paketti. Jos on sunnut lapaa, se on ollut ihan hyvä. Oikein matala pureva. Oikein matala pureva. Tämmöstä. Tässähän oppii itsekin, kun tulee tänne höpöttelemään. Ei ehkä ollut niin hyvä. No ei nyt niin huono. Aika suoran näköinen viivahan se on. Jos ei mennyt lapatiin, aika hyvä. Ihan kiva. Tämmöstä. Neljännen kerran. Moro.